3 peliä viikossa, tuntikaupalla videopalavereja, pitkä kausi, jota varten harjoitellaan kesällä. Kova kilpailu vähäisistä paikoista. Tällaista se on jääkiekon huippuammattilaisen arki Suomessa ja liigassa. Eikä nyt siis puhuta pelaajista, vaikka samat asiat pätevät kyllä heihinkin, vaan tuomareista. Sillä erolla, että tuomarit eivät järin harjoittele pelien välissä jäällä, eivätkä tienaa satoja tuhansia euroja, vaikka olisivat valtakunnan 20 parhaan joukossa omassa ammatissaan. Mitä liigatuomarille tästä kaikesta sitten maksetaan? Ja miten sellaiseksi voi edes päästä? No, se on tulossa. Mutta tässä näkyy liigan kaikkien aikojen ensimmäinen ammattituomari. Jo melkein 40 vuotta on kulunut siitä, kun Seppo Mäkelän annettiin kokeilla ammattilaisten pelaaman jääkiekon tuomarointia ammattilaisena itsekin. Mäkelä kesti täysipainoisena ammattituomarina 6 kuukautta. Ja siihen se sitten jäi, koska kuulemma alennushinnalla vihelletyn testikauden jälkeen SM-liiga ei ollut halukas maksamaan suurempaa palkkaa vastineeksi omistautumisesta. Eikä se omistautumisen vaatimus ole ainakaan vähentynyt vuoden 1989 jälkeen. Vakituisesti liigarinkiin kuuluvat tuomarit viheltävät tällä hetkellä pääsääntöisesti 3 ottelua viikossa, eli samantapaisella rytmillä millä pelaajat pelaavat. Koko kauden aikanakin lukemat liikkuvat samassa haarukassa kuin joukkueilla, ainakin pääsääntöisesti. 5 tai 60 ottelun liigakausi ennen pudotuspelejä ei ole tuomarille kummallinen, mutta kokonaismäärä voi pelaajien tapaan paisua tästä merkittävästi. Huipputuomareihin lukeutuva Joonas Kova laski viheltäneensä taannoin 1 kauden aikana noin 100 ottelua, kun liigan lisäksi mukaan tulivat CHL, harjoitusottelut, maaottelut ja tuomarivaihto Sveitsin sarjaa. Kova on yksi liigan nykyisistä oikeista ammattituomareista, kuten noilla pelimäärillä sietääkin olla. Suomihan tuli tässä selvästi jälkijunassa ja tulee vieläkin. Vuonna 2006 Ruotsissa, Saksassa ja Slovakiassa oli kaikissa jo 2 ammattituomaria. Sveitsissä ja Tšekissä oli 3. Liigassa kuukausipalkkaisia ammattituomareita on ollut vasta vuodesta 2022. Alkuvaiheessa palkattiin 7 päätoimista päätuomaria, joiden lisäksi 9 muuta tuomaria vihelsivät entiseen tapaan ottelukohtaisella palkkiolla. Pitkällä jänteellä tavoitteena oli täysin ammattilaistunut tuomarijärjestelmä, mutta se saattaa vaatia vielä paljon aikaa. Tällä kaudella 25-26 eli ammattituomareiden 4. kaudella ammattilaisia on itse asiassa enää 6. Näille ammattituomareille maksetaan siis vakituinen korvaus. Loput tuomareista työskentelevät ottelukohtaisella korvauksella. Näitä vanhan mallin mukaan oman toimen ohella työskenteleviä vakituisia päätuomareita on tällä kaudella ollut 11. Linjatuomareita on parisenkymmentä, mutta täysammattilaisia ei ole heidän joukossaan ensimmäistäkään. Ja sitten on vielä vaihtelevasti kokelaita. Niin sanottu haastajaryhmä, joka ei vielä vihellä yksin oman liigatasolla, mutta antaa näyttöjä päästäkseen vakituisesti liigarinkiin. Tällä kaudella haastajaryhmässä oli vain 2 tuomaria. Tässä taas on Toni Hyvärinen. Hän oli juuri syntynyt, kun Seppo Mäkelä kokeili ammattituomarina. Vuosikymmeniä myöhemmin hän on saanut edetä tietä, josta Mäkelä pystyi vain haaveilemaan. Suomalainen tuomaripolku rakentuu tasoluokitusten ympärille. Tasoja on 8, joista tasot 1–3 ovat paikallisia. 4. alkaen luokituksen määrittelee Jääkiekkoliitto. 5. taso on Suomi-sarjaa ja alle 20-vuotiaiden SM-sarjaa, 6. taso Mestistä, 7. taso Liigaa ja 8. kansainvälisiä otteluita. Ylemmille tasoille eteneminen tarkoittaa kilpatuomarin uraa ja yhä kovempia vaatimuksia. Joukossa on muun muassa fysiikkatesti, jonka hyväksyttävien rajojen joukossa on vähintään 5 leuanvetoa, vähintään 2 metrin vauhditon pituushyppy ja vähintään 6300 metrin juoksu 30 minuutissa. 3 ylimmälle tasolle ei tosin pitäisi olla asiaa saavuttamatta kaikkein korkeimpia tulostasoja. Heti alusta asti tuomarit ovat Suomessa palkattuja. Tavallaan.
Alimpien ja nuorimpien sarjojen kohdalla puhutaan arviolta 30 euron korvauksista, jotka skaalautuvat ylöspäin sarjatasojen mukaan. 3 alemman tason paikallistuomarin vuosiansiot esimerkiksi 50 tuomitusta ottelusta on keskimäärin vajaat 2500 euroa. Nuorten SM-sarjaan eli alle 20-vuotiaiden korkeimpaan tasoon mennessä puhutaan yhä vasta noin 5-60 euron ottelukohtaisista palkkioista. Miehissä Suomi-sarjan otteluiden päätuomareille maksettiin kaudella 25-26 52 euroa. Mestiksessä päätuomarin korvaus oli 110 euroa, linjatuomarin 57. Alempien tasojen harrastajatuomareiden kohdalla puhutaan realistisesti muutamasta 100 eurosta kuukaudessa. Sitä, millä vauhdilla tuomari näitä tasoja vihetää läpi, on vaikeampi sanoa. Moni harrastuksena vihetävä rivituomari ei nouse alempia junioritasoja ja miesten alasarjoja ylemmäs ikinä. Tavoitteelliset ja kyvykkäät ja etenkin huipputason jääkiekossa jo valmiiksi sisällä olevat voivat edetä korkeallekin parissa vuodessa. Siksi tässä täytyy erottaa 2 polkua. On se, minkä kuolevaiset tavikset käyvät läpi. Pitkä ja kilpailtu polku etenkin päätuomareiden osalta. Ja sitten on entisten huippupelaajien ohituskaista. Otetaan 2 jo mainittua esimerkkiä aavistuksen poikkeuksellisista tapauksista. Joonas Kova on yksi nykyisistä ammattituomareista. Hän on lähtöisin Oulusta, mutta ei koskaan pelannut millään merkittävällä tasolla. Tuomarikurssin hän kävi jo 16-vuotiaana. Harrastesarjoista hän eteni yllättävänkin nopeasti Mestikseen ja 2 mestiskauden jälkeen vuonna 2014 liigaan. Silloin hän oli vasta 24-vuotias. Ensimmäisellä liigakaudella tuli vain parisenkymmentä ottelua, koska taso piti todistaa. Ensimmäiset playoff-ottelut tulivat vasta 3. kaudella. Vielä vuonna 2020kin hän oli 30-vuotiaana liigan nuorin päätuomari. Toisenlaiset lähtökohdat oli Hyvärisellä. Hän pelasi melkein 400 liigaottelua ja lopetti vuonna 2019. Ikää oli 35 vuotta, kun Hyvärinen vasta meni tuomarikurssille. Ja sitten alkoi viheltäminen. Ensin pikkupoikien peleistä, härin tuskin teini-ikäisten joukkueiden otteluista, joissa on vain 2 tuomaria, joiden tehtäviin kuuluvat kaikki pää- ja linjatuomareiden hommat paitsioista ja vääristä vaihdoista rangaistuksiin. Sitten tuli hyppy C-nuoriin ja A-nuoriin. Kaudella 22-23 vain 3 vuotta tuomarikurssin jälkeen Hyvärinen oli mukana liigan tuomareiden haastajaryhmässä, tullen samalla valituksi Mestiksen parhaaksi päätuomariksi. Vuodesta 2023 hän on ollut täysiverinen liigatuomari. Hyvärinen kulki pikaväylää, joka tarjotaan harvoille, mutta kelpaa vielä harvemmille. Lopettavat huippupelaajat eivät oikein ole innostuneet tuomarin urasta, vaikka heille on oma kilpatuomarikoulutuksensa, joka vie nopeammin korkeammille tasoille. Nykyisistä liigatuomareista muutamilla on kyllä mestistaustaa, mutta nuoremman polven tuomareilla liigataustaa on hyvin vähän. Hyvärinen on selkeä poikkeustapaus. Suomessa järjestetään vuosittain 100 erotuomarin peruskurssia, jonka yhteydessä tuomarikokelaat läpäisevät jo ensimmäisen luistelutestin. Sen jälkeen alkavat ottelut yleensä kokeneemman tuomarin parina. Sen jälkeen tuomarit saavat ensimmäiset luokituksensa ja useimpien kohdalla nousu 3. ensimmäistä tasoa ylemmäs ei ole edes kauhean realistinen tavoite. Nykyisin liigan vauhti ja fyysinen vaatimustaso ovat kovempia kuin ikinä. Myös tuomaripalkkiot ovat korkeampia kuin koskaan. Ja sen myötä myös tuomareiden seuranta ja vaatimustaso ovat ennätyskorkealla tasolla. Käytännössä puhutaan ammattiurheilijoista, joiden osaamista on mitattu kauden alla luistelu, hyppy, juoksu ja voimatesteillä. Sekä sääntökokeella, jossa 50 minuutin aikana pitää saada 40 sääntökysymyksestä oikea vastaus vähintään 32. Osa-alueet linkittyvät toisiinsa, koska fyysinen suorituskyky välittyy päätöksentekoon paineen alla, väsyneenä, tiukan pelin loppuvaiheessa tai jopa jatkoerissä. Liigan ammattituomareista Riku Brander on arvioinut luistelevansa ottelun aikana pelin ollessa käynnissä, eli katkot pois lukien 10-12 kilometriä, ja keskisykkeen olevan noin 150 lyöntiä minuutissa. Vauhtia harvemmin on yhtä paljon kuin pelaajilla, mutta 4 kentällisen vastakohtana kentällä on koko ottelun ajan vain 1 tuomarit.
Matkustuskilometriä Brander laski yhdelle kaudelle 35 000. Tuomarit saapuvat hallille yleensä pari tuntia ennen ottelun alkua, aivan kuten pelaajatkin. Alkusanojen ja kuulumisten vaihdon jälkeen seuraa lämmittely, joka myöskin noudattelee pelaajien kaavaa. Pallorinki, lämmittely jäällä, viimeinen keskittyminen ennen astumista kaukaloon ensimmäiseen vaihtoon. Periaatteessa liigatuomarit voivat viheltää missä päin Suomea tahansa. Jos otetaan esimerkiksi aiemmin mainittu Kova, niin hän matkustaa otteluiden perässä ympäri maata Oulusta. Vuonna 2020 hän laski tekevänsä noin puolet pelimatkoista lentämällä. Viime vuosikymmenen lopulla arvioitiin, että ahkerimmat liigaviheltäjät ansaitsivat vuodessa noin 30 000 euroa, eli koko vuodelle jaettuna 2500 euroa kuukaudessa. Ottelukohtaiseksi korvaukseksi arvioitiin 5-600 euroa. Tästä laskettuna 30 000 euroa vuodessa tarkoittaisi siis yli 50 ottelua kaudessa. Vuonna 2023, kun ammattituomarijärjestelmä pyörähti käyntiin, ammattituomareiden ansiot olivat noin 55 000 euroa, eli noin 4500 euroa kuukaudessa, joten korvaus on ainakin heidän kannaltaan parantunut merkittävästi. Taustojen ja elämäntilanteiden kirjo on kuitenkin tuomaripiireissä laaja. Anssi Salonen ja Mikko Kaukokari ovat viheltäneet paljon jopa ulkomailla, ja Kaukokari toimii nykyisin täysipäiväisesti ammattituomarina Sveitsin sarjassa. Stefan Fonselius ja Sakari Suominen ovat pitkäaikaisia ja arvostettuja linjatuomareita, jotka siirtyivät myöhemmässä vaiheessa päätuomareiksi. Kova taas ei ole viheltänyt linjatuomarina oikeastaan ikinä missään. Hyvärinen on entinen monivuotinen liigapelaaja. Aleksi Rantala taas tienasi 10 vuotta sitten yli 1 miljoona euroa yrityskaupassa, mikä varmasti toi mielen rauhaa jääkiekkouralle. Liigatuomarit ovat jatkuvan tarkkailun ja arvioinnin alla. Useimmissa otteluissa heitä valvoo erotuomarivalmentaja, joka keskustelee tuomariston kanssa ennen ottelua, erätauoilla ja otteluiden jälkeen ja kerää muistiinpanoja sekä videoklippejä. Palaute voi liittyä yksittäiseen tuomioon, kehonkieleen, kommunikoimiseen tai sijoittumiseen. Pienimmätkin asiat, kuten paitsiotilanteen viheltäminen siniviivan päältä eikä metrin päästä, lisää tuomarin auktoriteettia ja uskottavuutta. Ja kaikki otetaan huomioon arviointivaiheessa. Ammattituomareiden etuna on saada keskittyä vain jääkiekkoon. Osan ajasta voi käyttää vaikka edellisen pelin katsomiseen videolta, lepoon tai yksinkertaisesti kehon huoltoon. Erotuomarivalmentajan palauteklippeineenkin tulee ottelua seuraavana päivänä läpikäytäväksi. Lisäksi ammattituomareilla on ollut omat vastuualueensa, joita he kävivät läpi koko liigan tasolla otteluttomina päivinään. Esimerkiksi yhden tuomarin tehtävä oli katsoa kaikki ottelut läpi sekä koostaa taklaukset ja vaaralliset rikkeet käsiteltäväksi tuomareiden seuraavassa viikkopalaverissa. Pelkkä viheltäminen ei siis edelleenkään ole riittänyt. Mutta silti keskivertoliigatuomari on vieläkin ainakin teoriassa puoliammattilainen. Perheellisen liigatuomarin arkea voi olla viedä aamulla lapsi päiväkotiin, tehdä päivätyö työnantajan vaatimalla tasolla ja ehkä osittain jopa etätyönä matkalla otteluun, ajella iltapäivällä pari tuntia liigaottelun paikkakunnalle, viheltää kaukalossa vähintään 9 asti ja lähteä 10 aikaan vielä parin tunnin kotimatkalle. 3 ottelua ja päälle 40 tunnin päivätyö tarkoittaa nopeasti 80 työtuntia viikossa. Toki on ymmärrettävä, että ammattituomari ja päätoiminen tuomari ovat 2 eri asiaa. Osa liigan nykyisistä tuomareista ei tee mitään muuta työtä, vaan viheltää ottelukohtaisella palkkiolla ja tulee sillä toimeen panostaessaan tuomariuransa. Eikä ammattituomarin paikka edes ole kaikille itsestäänselvä tavoite. Hyppy tarkoittaisi täyttä sitoutumista jääkiekkoon. Kaikki olisi kiinni tuomaroinnissa, koska päivätyö jäisi sivuun. Samaan aikaan tuomaroinnillakaan ei Suomessa rikastu tai luo nykyisellään kummosta turvaa elämään tuomariuran jälkeiselle ajalle. Toisin on esimerkiksi NHL:ssä. Siellä oli kaudella 24-25 44 päätuomaria ja 39 linjatuomaria. Jokainen vihelsi 3 ottelua viikossa ja matkusti vuoden aikana noin 185 päivää. Vuonna 2019 päätuomareiden palkkahaitariksi kerrottiin $200,000–400,000 vuodessa. Tähän päivään mennessä parhaat tuomarit tienaavat NHL:ssä jo noin $500,000 vuodessa. Siitä jää jo jotain pahan päivän varalle.
Lisäksi NHL-tuomarilla vaikuttaisi olevan muutenkin enemmän turvaa. Liigan parhaaksi tuomariksi kaikkina viimeisinä 9 vuonna valittu Antti Buuman lopettaa tuomaroinnin tähän kauteen, koska liiga käytännössä pakottaa. Syynä on Buumanin ikä 51 vuotta. Kansainvälisen jääkiekkoliiton huipputuomareiden ikäraja on juuri 51 vuotta. Tosin liigassa ei ole mitään virallista rajaa. NHL:ssä taas tämän kauden nuorin päätuomari on 32-vuotias ja vanhimmat 54-vuotiaita. Buumania vanhempia päätuomareita on 6. NHL:ssä on nähty eurooppalaisiakin tuomareita, mutta suomalaisille polku sinne on ollut yhtä vaikea kuin valmentajarintamalla. Suomalaistuomareiden kohdalla realistisempia uratavoitteita ovat arvokisat eli MM-turnaukset ja olympialaiset. Viimeisimpänä linjatuomari Onni Hautamäki on käynyt viheltämässä jopa AHL:ssä ja helmikuussa 2026 hän tuomitsi Kanadan ja USA:n välisen olympiafinaalin.